Siis monihan luuli, että tää koko meidän tempaus oli ihan feikki. Samulin haasteena on juosta seuraavalle pysäkille ja hypätä takaisin saman ratikan kyytiin. Mutta tästä tulee nyt salaisuus, mitä ei moni tiennyt. Idea sai alku siitä, että me oltiin nähty sellainen video, missä joku juoksee metropysäkin välin. Ja nyt tää pikaratikka oli silloin uusi juttu, niin me ajateltiin, että tää on niinku kiinnostava aihe, minkä ympäri voi jotain lähteä rakentamaan. Nyt lähdetään voittaa ratikkaa. Let's go, let's go. Sä olit tyyliin niinku kattonut jostain kellosta, että kuinka pitkään siinä meni se pysäkkien väli. Ja sit me vaan arvioitiin silleen, että kuinka lujaa mä pystyn juoksettaa. Ja tää video alkoi sillä, että me piti mennä aikaisemmalle pysäkille kyytiin, jotta me saadaan sit se lähtökuvattua sieltä ratikan kyydistä. Toi huuki eka freimi me haluttiin tuot sisältä nimenomaan, koska se on mielenkiintoisen näköistä, miksi joku lähtee juoksee ihan täysin ratikan kyydistä pois. Niin sit me niinku tehtiin tuo grafiikka selventää, että mitä tässä videossa tulee tapahtuu. Ja sit se fiilis ja tunne, mitä me haluttiin tuohon videoon saada, niin oli just vähän semmonen itsensä ylittämisfiilis. Se on vähän niinku Aika Naiville siitä nimessä, mikä se on. Tää on Aika Naivillissa me tykättiin siitä, että niillä oli se sortsi, se tasku, mihin saa se puhelime. Tää juokseminen sopisi siihen, että tässä näytetään, että pystyy juoksemaan ihan täysillä ja se puhelin pysyy siellä hyvin. Sitten nämä kommentit tämmöiset vähän epäile onnistuksesta. Vähän epäile onnistuksesta. Nämä on niinku silleen tarinankerronnan kannalta hyviä, mutta tää oli myös oikeesti mun aito tunne. Ja sit tässähän tulee se video hauskin pointti. Eli me kuvattiin tää oikeesti 2 kertaa. Mun piti kuvata erikseen se suoritus ulkoa ja sieltä sisältä. Mä olisin, että eka kerran jälkeen oli jo kyllä aika väsynyt. Mutta jos joku epäilee onnistuksesta, niin meillä on täyspitkä video kyllä tästä todisteena.